Mä aloittaisin eka tuosta, miten tätä joukkuetta on rakennettu. Tietenkin nyt kaikki tietää, että poikkeusolosuhteissa ollaan eletty tätä syksyä, ja meillä tietenkin, onneksi meillä on ollut muutamia tapahtumia pystytty järjestämään, kansainvälisiä pelejä, joilla on päästy pelaamaan. Se on ollut tietenkin semmoinen asia, mikä totta kai aina vaikuttaa nähdä pelaajat kansainvälisessä pelissä. Se on pikkasen erityyppistä peliä kuitenkin, että mihin he ovat omassa toiminnassaan tai seuroissaan tottuneet. Mutta tosiaan 3 omaa tapahtumaa ja niissä ollaan sitten myös nähty, että miten pelaajat meidän ympäristössä käyttäytyy ja miten ne toimii. Ja pystytty myös niin kuin meidän meille tärkeitä asioita niin käymään pelaajien kanssa läpi. Liittyy se sitten meidän yhdessä olemiseen tai pelaamiseen tai harjoitteluun. Ne aina vaikuttaa noin meidän yhteiset tapahtumat näihin meidän valintoihin totta kai. Sitten seurattu pelaajia. Mulla on ollut erittäin hyvä valmennustiimi siinä apuna, että ollaan jaettu vähän vastuita ja seurattu pelaajia kyllä aktiivisesti, että semmoista 40 pelaajaa ollaan seurattu ja tietenkin nyt siihenkin vähän vaikuttui poikkeustilanne, että tällä hetkellä kaikki pelaajat ei pääse pelaamaan vakituisesti liigassa tai ei ole päässyt pelaamaan vakituisesti liigassa, niin sitten ollaan myös seurattu Mestis- ja A-junnupelejä ja ennen kaikkea Mestispelejä. Ja sitten myös toi, kun pelaajien liikkuminen on ollut vähän haastavaa liikasta Mestikseen, Mestiksen A-han, siellä on omia rajoituksia, niin se on osittain jättänyt pelaajien pelimääriä vähän alhaiseksi. On aina helpompaa kuin pelkästään liikaa seuraisi, mutta nyt näissä olosuhteissa ollaan menty ja ollaan kyllä niin kuin pärjätty niissä olotussa tosi hyvin ja kiitos tolle muulle johtoryhmälle myös tässä kohtaa siitä. Ja aina kun joukkuetta valitaan, niin totta kai päätökset on erittäin hankalia ja haastavia, ennen kaikkea mitä pidemmälle mennään ja mitä lopumpaa mennään, niin sitä tiukempia niistä tulee. Ja vieläkin on tietenkin semmoinen tilanne, että lopullinen joukkue on sitten 12 päivä kasassa, ehkä jopa sitten 13 päivä, kun hypätään sinne koneeseen, niin sitten joukkuetta ei enää voi vaihtaa. Ja sen takia meillä tässä on vielä pikkasen isompi ryhmä koossa, että lopullinen joukkuehan tulee olemaan 3 maalivahtia, 8 puolustajaa ja 14 hyökkääjää. Vielä on sitten ylimääräisiä, koska pitää olla sitten ylimääräisiä karanteenissa, jotta voidaan ottaa sitten karanteenissa olleita ja sitä kautta kelpoisia pelaajia tuohon meidän maajoukkueeseen. Mutta erittäin tyytyväinen yhteistyöhön seuraajan valmentajien, että mitä yhteistyötä ollaan heidän kanssaan tehnyt ja he ovat auttaneet meitä kyllä niin kuin kovasti tässä meidän prosessissaan ja siitä heille myös sinne suuntaan kiitos. Mutta tässä lyhyesti sitä joukkueen rakennusprosessia ja sitten vähän, että missä vaiheessa nyt ollaan. Kiitos.